Isä Kiljunen. Isä Kiljunen. Äiti Kiljunen. Pulla. Lättä. Luru. Möke. Anelma. Unelma. Ja Selma. Tuolla on hyvä nuotiopaikka. Mennään sinne. Joo. Hei, Luru, lähdetäänkö kallaa? Äiti, sä lähdet kallaa. Joo, menkää vaan. Joo. Äsken kalan kokonaan. Nopeeta pulla. Pois. Tää on oikein iso kala. Niin, me saat meidän jättikala. Tämä on kokoinen. Aivan hirveä. Onko tää vielä tullutkaan? Justiinsa niin. Eikö sitä kallaa pitäisi tulla? Niin äiti saakkaan tehdä kalasuppaa. Kohta lähdetään. Kohta lähtään. Niin on, kulta. Sinä! Mitä nyt äiti? No ei mitään, että sinä pääsit. Mä oon sanonut äiti, että sä päästit sen Mä kalaan. sanon äitille, että sä! Sinä! Sinä! Tääkin onkin jo niin vesi. Mitä te tappelet? No kun pääsi meidän ison kalan karkuun! Oi hyvä aika teidän kanssanne. Minä otan makkarat kuule. Mitä plättää? Ei. Niin, minne se plättä muuten? Plättä! Tonne! Se meni tonne! Mä menen tuonne! Tonne! Hirveä kakara! Niin ja se sitten se ukko! Se ukko, se akka! Joo! Toi mitäkin huvimakkalaisia, sakkalaisia varmaan. Ei saa lähtää maailma! Ei niin! Lähetään nuotiolle. Jos se plättoukko sieltä löytyisi. Minne sä menit? Ihan äsken. Mitä sä käyt? En missään. En. Et enää toista kertaa kyllä lähde minnekään.